Jussi Halla-aho voisi aloittaa sen, että mikä erottaa mielestäsi puolueet tällä hetkellä Suomen turvallisuuspolitiikasta? Onko tämä konsensus niin syvä kuin nähdään? Eduskunta todellakin paitsi haki valtavalla yksimielisyydellä NATO-jäsenyyttä viime keväänä ja nyt maaliskuussa päätti liittyä niin ikään valtavalla yksimielisyydellä. No, meillä on Suomessa hyvin pitkä historia konsensuksen etsimisessä ja löytämisessä ulko- ja turvallisuuspoliittisissa kysymyksissä. Tämä keskustelu itse asiassa menee jo suuriruhtinaskunnan aikoihin asti, mutta ehkä en nyt aloita luennointia sieltä asti, että muutkin saavat puheenvuoron. Suomessa oli vuosikymmeniä varsin laaja konsensus siitä, että Suomen tulee tehdä mahdollisimman läheistä yhteistyötä Naton kanssa, mutta kuitenkin pitäytyä varsinaisen sotilaallisen liittoutumisen ulkopuolella, koska ajateltiin, että perinteisten sotilaallisten konfliktien aika Euroopassa on ohitse, jolloin kollektiiviselle puolustukselle ei enää olisi tarvetta. Ja toisaalta ajateltiin myös, että liittoutuminen Naton kanssa provosoisi tarpeettomasti Venäjää ja siten ehkä heikentäisi meidän omaa turvallisuuspoliittista asemaamme. No, me viime helmikuussa jouduimme toteamaan, että meidän analyysimme tästä turvallisuuspoliittisesta ympäristöstä ja Venäjästä oli virheellinen, ja kansan enemmistö valtavan nopeasti teki asiasta johtopäätöksensä. Hyvin vakaa noin 20% kannatus NATO-jäsenyydelle kasvoi muutamissa viikoissa 7–80%, ja se on pysynyt hyvin korkealla. Ja sanoisin kyllä, että tässä tapauksessa päätöksentekijät kiitettävän ripeästi, mutta joka tapauksessa tulivat yleisen mielipiteen perässä. Ja hyvä näin. Mä en lähtisi kauheasti viisastelemaan enkä sellaiseen kilpalaulantaan, että kuka on ollut Suomessa kaikkein kaukonäköisin Venäjän suhteen ja kuka on kaikkein kauimmin kannattanut NATO-jäsenyyttä. Minun mielestäni tämä yhteisymmärrys on itsessään arvokas asia ja sitä ei kannata lähteä rikkomaan. Tämä olikin hyvä johdanto, koska Antti Häkkänen on seuraavassa vuorossa. Kokoomus kannatti 16 vuotta NATO-jäsenyyttä ennen kuin paperit pantiin sisään, mutta ihmeesti kokoomus on malttanut olla pullistelematta, mutta Antti Häkkänen, onko turvallisuuspolitiikassa missään syvävirroissakaan Suomen puolueiden välillä eroja tällä hetkellä? No, pitkässä historiankaaressa tietysti sävyeroja on ollut aika paljonkin. Jos nyt katsotaan kylmän sodan aikaa vaikka, niin silloin tietysti monet kannatti länsisuuntausta ja osa puolueista kannatti ehkä vähän enemmän toiseen suuntaan. EU-aikana tietysti löytyi konsensus siitä, että lännessä ollaan. NATO-kumppanuus perustettiin 93 vuoden jälkeen ja sen jälkeen käytännössä ei ole epäselvyyttä siitä ollut, että ollaan vahvasti länteen sitouduttu monellakin tapaa. Nyt Naton kannalle kääntyivät kaikki puolueet. Ei kokoomuksella ole ollut tarvetta näin hankalassa tilanteessa mitenkään ruveta muistuttelemaan, kuka on jo pitkään kannattanut NATOa tai muuta, vaan ollaan pyritty siihen konsensukseen ja hyvän yhteistyön rakentamiseen, että nyt Suomessa on realiteetit tunnustettu ja tehty ratkaisut, joilla me rakennetaan suomalaisille turvallisempi tulevaisuus. Mutta sen verran aina pitää historiasta oppia, että käsitys Venäjästä määrittää Euroopan turvallisuusjärjestyksen myös tämän Ukrainan sodan jälkeen. Ja samoja virheitä ei saa enää tehdä, joita aiemmin on tehty. Eli on katsottu liian naivisti Venäjään. Ja Venäjä on tsaarin aikoina, Neuvostoliiton aikoina ja nyt myös Putinin aikoina ollut samanlainen autoritäärisen perimän omaava maa, jossa tiettyjen poutasäiden jälkeen aina on ilmentynyt väkivaltaista liikehdintää naapurikansoja kohtaan. Ja tämä ei poista sitä, että Suomen pitää aina pyrkiä diplomatiaan ja hyviin suhteisiin, mutta realismi on valitettavasti se, että se Venäjän valitettava luonne, jossa yksilön oikeudet on alistettu valtiolliselle sotilaalliselle menestykselle, niin se luonne ei poistu välttämättä edes Putinin poistuessa. Sen takia Suomen pitää olla aika tarkkana ja hereillä, että
mikä on lännen ja Venäjän väliset suhteet myös tämän sodan jälkeen. Ja Suomen oman ulko- ja turvallisuuspoliittisen ajattelun osalta me ollaan päästy hyvään konsensukseen, mutta se, että Euroopassa pitää päästä konsensukseen, että mikä Venäjän ja lännen suhde on tämän Ukrainan sodan jälkeen. Me mennään tuohon Venäjään, pidetään siitä semmoinen kiteytyneempi osio vielä erikseen, mutta Antti Kaikkonen oli eilen Brysselissä, siellä päätettiin panna 2 miljardia ammustukeen Ukrainalle. Aloitit puolustusministerinä, tuliko mieleenkään, että ihan oikeasti hypätään NATOon? Ja sama kysymys sulle tietenkin, että onko poliittinen järjestelmä yhtä yhtenäinen kuin kansakin on ollut tässä NATOn takana? Turvallisuuspolitiikan keskeisimmässä kysymyksessä juuri nyt. No joo, tosiaan silloin kun aloitin ministerinä, niin kyllähän tilanne maailmassa ja Euroopassa oli parempi. Ja ajattelin itse, että isoin päätös omalla vaalikaudella on päätös korvata vanhenevat Hornetit. Ja jos sen saisi vietyä tyylikkäästi maaliin, niin voisi olla tyytyväinen. Mutta kyllähän tässä on tullut aika paljon kaikkea muuta ja tietysti tämä Venäjän oikeudeton hyökkäys Ukrainaan on kovasti värittänyt tätä vaalikautta ja totta kai sitten lisäpanostukset puolustukseen ja päätös hakea NATO-jäsenyyttä, jota nyt viimeistellään ja tosiaan eilen ulkoministeri Haaviston kanssa käytiin NATOn päämajassa ja tavattiin pääsihteeri Stoltenberg ja näitä viimeisiä askelia tässä nyt katsottiin, että miten tämä prosessi tästä etenee ja aivan hyvältä näyttää, että kyllä tämä nyt ihan lähiaikoina uskomme, että maaliin päästään. No ei se työ loppu siihenkään. Elämä on senkin jälkeen ja niin ei pidä ajatella, että NATO hoitaa sitten kaiken, vaan kyllä meillä on edelleenkin päävastuu itse omasta puolustuksestamme ja sitä pitää ylläpitää jatkossakin, se on selvä asia, mutta sitten saadaan nämä NATO 5. artiklan turvatakuut ja muu oikeudet ja velvollisuudet. Mä oon oikeastaan tehnyt työtä sen puolesta, jotta olisi mahdollisimman laaja yhteisymmärrys ja konsensus tässä näin ja on koettanut tätä postia sillä tavalla hoitaa, että mahdollisimman vähän olisi kiistaa näistä eduskunnassa ja hallituksessa ja onneksi näin se pääsääntöisesti on ollutkin. Että meillä on aika laaja yhteisymmärrys ja se on kyllä arvokas asia, että pieni pohjoinen maa tämmöisessä tuulisessa tilanteessa pystyy aika lailla hyvin puhaltamaan yhteen. Ehkä sitä testataan lähivuosina siinä kohtaa sitten, kun alkaa olla uudet hävittäjät maksettu ja uudet laivat maksettu ja ilman lisäpäätöksiä, niin meillä mennään sitten alle tämän NATOn 2% rajan. PKT-osuuden kyllä. Eli varmaan sitten katsotaan, että löytyykö kaikilta puolueilta valmiutta panostaa puolustukseen myös muutaman vuoden päästä. Ja tästä asiasta pitää kyllä jo ihan seuraavan hallituksen alkutaipaleella tehdä sitten linjauksia. Ja pidän kyllä tärkeänä, että me se 2% vähintään hoidetaan jatkossakin. Se on meidän oman turvallisuuden etu. Niin, Mika Kari voi ottaa viestikapulan juuri tästä, että jatkokysymyksellä, että onko SDP:ssä, kestääkö tämä yhtenäisyys, kun toinen vasemmistopuolue, Vasemmistoliitto kuitenkin 6 äänesti vastaan, ja tiedetään, että SDP:ssäkin on ollut tämmöistä vasemmanlaidan ajattelua, mutta se ei ole näkynyt nyt. Onko SDP yhtenäinen, ja mitä Mika Kari otat tuosta Antti Kaikkosesta kiinni, että riittääkö kansalla yksimielisyyttä maksaa puolustusmenoja tulevinakin vuosina sitä kyytiä, kuin tällä hetkellä mennään, yli 2% PKT? No, kyllä SDP on tietenkin pääministeripuolueenakin selkeästi johtanut tätä NATO-prosessia ja tässäkin yhteydessä kiitos koko eduskunnalle tästä yhteisestä hengestä. Sävyerojakin on, viittasit vasemmistoliittoon. Meidän sosiaalidemokraattien puolella näitä sävyeroja ei kuitenkaan ole, vaan me ollaan oltu yksimielisiä tästä NATO-ratkaisusta. Tässä veljet jo aikaisemmin todisti vähän tätä parlamentaarista perimää ja tässä kun meitä on historiaharrastajia ja muitakin, niin Suomessa on ollut vahva yhteinen näky sille, että ulko- ja turvallisuuspolitiikan keskeisistä kysymyksistä ja puolustuspolitiikasta haetaan mahdollisimman pitkää konsensusta. Mutta se on myös näkynyt tässä Ukrainan sotaa jo edeltäneessä ajassa erinomaisella tavalla, että me emme ole meidän yleistä asevelvollisuutta menneet lopettamaan niin kuin Ruotsissa tekivät. Me olemme pitäneet omasta puolustuksestamme hyvää huolta ja me olemme toimineet Naton rauhankumppaneina jo kohta 3 vuosikymmenen ajan. Ja olen itse saanut olla eduskunnan puolustusvaliokunnassa myös tämän 3/12 vuotta. Ja voisin kyllä vetää sieltä vuodesta 2011 tähän päivään sellaisen yhteisen punaisen langan, että kyllä puolustusvaliokunta on kaikkine näiden vuosien aikana
halunnut pitää siitä kiinni, että Suomella on kyky puolustaa itseään sotilaallisesti liittoutumattomana maana yhteistyössä läntisten maiden kumppanuuksien kanssa. Ja nyt tämä NATO-jäsenyys ikään kuin vahvistaa tämän meidän oman puolustusrakenteen, joka on jo valmiiksi yhteensopiva Naton kanssa. Et mä en näkisi kovinkaan suuria eroja kuitenkaan tästä parlamentaarisesta yksimielisyyttä näin ison ratkaisun aikana. On yksittäisiä kansanedustajia, jotka asia on nähnyt toisin, niin vasemmistoliitossa kuin taisi olla tuolla perussuomalaisissakin yhden edustajan verran. Joo, kyllä. Mennään nyt, kun tämän tentin pääotsikko on tämä Venäjän uhka, niin pompataan nyt Venäjään. Puhutaan siitä nyt pari sanaa suoraan. Eli moni kokee tietenkin, että Venäjän pelosta tehtiin, ja tietenkin taustalle meillähän oli tämä YYA-sopimus, joka niin ikään, varsinkin lopussa, nautti jakamatonta suosiota myöskin oikeistoporvareiden eli kokoomuksen taholta. Eli meillä on kokemuksia näistä kansallisen yhtenäisyyden harjoituksista, turvallisuuspolitiikasta nyt vähän laitaan jos toiseenkin. Mutta jatka sinä, kun olet sen tiedusteluvalvontavaliokunnan puheenjohtaja ja saat sinne semmoista tietoakin, josta ei oikein suuta parane avata, mutta onko ollut siellä valiokunnassa yllätys, miten vähäistä tämän sodan ja Suomen NATO-jäsenyyden hakemisen vaiheessa ollut tämä Venäjän hybridivaikuttaminen Suomeen? Eihän täällä ole tapahtunut yhtään mitään siihen nähden, miten pahaa pelättiin, ainakaan toistaiseksi. Niin, kaikki ei tietenkään välttämättä näy meillä arjessa eikä arkisessa elämässä, mutta voi sanoa, että tilaisuuden otsikon mukaisesti Venäjä on meille uhka. Venäjän toiminta omaa rajamaata tai rajanaapuria Ukraina kohtaan osoittaa se, että Venäjä halutessaan voi käyttää sotilaallista voimaa, ei ainoastaan painostaa sillä, vaan myös käyttää. Suomen kohdalla me olemme välttyneet tältä näkyvältä vaikuttamiselta, mutta vaikkapa katsotaan tätä hybridimaailmaa ja erilaista kybervaikuttamista, niin hyvin vaikea on todentaa, mistä esimerkiksi vaikkapa palveluestohyökkäykset meidän pankkijärjestelmää tai tarvittaessa vesihuolto- tai energiajärjestelmää kohtaan lähtökohtaisesti tulee. Ja näin ollen tämä oman lainsäädännön ja oman viranomaisresurssien rakentaminen ennaltaehkäisemään ja luonnollisesti myös toimimaan niissä tilanteissa, kun meitä kohtaa tällainen vaikuttamisyritys tai toiminta on, niin meillä pitää olla oma lainsäädäntö ja oma viranomaisten resurssit hyvässä kunnossa. Me elämme sellaisessa maailmassa, jossa kaikenlaista häijyyttä ja konnuutta on myös valtiollisilla toimijoilla. No mitäs puolustusministeri, pyörit siellä puolustusministeriössä ja kuulet myös kaiken näköistä, joka me jaetaan tietenkin tässä luotettavassa seurueessa kaikki avoimuuden nimissä, niin onko siellä pääesikunnan puolustusministeriön käytävillä ihmetelty, että ei tämän kummempaa satu, vai onko sattunut jotain? Ja mitä tulee sattumaan? Nyt apokalyptisia kuvauksia periin. Kiitoksia, herra puolustusministeri. Kerro heti kaikki. Kerro heti kaikki. No voihan siihen olla tyytyväinen, että todella ne, mitä käytiin läpi silloin viime keväänä, media oli siinä aktiivinen tuomaan esille, että mitä kaikkea voisi olla, niin rauhallista siinä suhteessa on ollut. Toki kyllä tässä edelleenkin semmoisia aikoja eletään, että aina voi jotain sattua. Totta kai tuo kaasuputken räjähdys Itämerellä, joka nyt kuitenkin... No kuka sen teki? No se on vielä epäselvää sekin, että se kyllä tietysti pitää pyrkiä selvittämään niin hyvin kuin mahdollista ja työ siinä edelleenkin jatkuu, mutta se näyttää olevan aika vaikea selvitettävä. Mutta jotakin johtolankoja kai siellä nyt kuitenkin on. Mutta se kuitenkin oli muistutus siitä, että meidänkin lähialueilla voi jotakin tapahtua, eikä voi sulkea edelleenkään pois, etteikö Suomessakin voisi jotakin tapahtua. Mutta totta kai ollaan eri tavoin varauduttu siihen sekä puolustuksen puolelta, turvallisuusviranomaisten puolelta ja varmaan kansakuntakin tietää tämän, että ei se täysin mahdotonta ole. Paljonko siihen on jouduttu panemaan lisää resurssointia nyt, että kun ollaan valppaina, odotettiin jotakin, tiedät siitä jotakin kuitenkin, että on toinen silmä auki, nukutaankin, niinkö? Kyllä puolustusvoimat on valveilla 24/7, että jatkuvasti seurataan tilannetta, mutta lähialueellakin on varsin rauhallista, että kyllä se Venäjän tähtäin selvästi on Ukrainassa. Ja niistä joukoista, mitkä normaalisti on Suomen lähialueilla, niistä ylivoimainen valtaosa on Ukrainassa. Mutta varmuuden vuoksi totta kai hereillä ollaan ja ratkaisut tehty, vahvistetaan puolustusta.
hakeudutaan Naton jäseniksi. NATO-jäsenyys on meille puolustuksellinen ratkaisu, ja näillä, että me vahvistetaan omaa puolustusta ja NATO-jäsenyys, niin nostetaan kynnys Suomen sotilaalliselle häiritsemiselle mahdollisimman korkeaksi. Tässä se ajatus on. Ei kannata tulla. Milloin se B-52-pommikone, joka on pari kertaa pyörähtänyt viikon sisään tuossa Suomenlahdella, niin Antti Kaikkonen, milloin se sukeltaa, ei käännykään etelään, vaan kääntyy tänne meille pohjoiseen? No ei semmoista päivämäärää nyt ole kerrottavana, mutta kyllä meillä tietysti erilainen yhteistoiminta meidän liittolaisten ja kumppaneiden kanssa tulee lisääntymään ja varmaan se erilaisina vierailuna tulee sitä jatkossa myös näkymään. Että siitä tulee yhä normaalimpi osa meidän sotilaista yhteistoimintaa. Antti Häkkänen, olit myös oikeusministeri tässä entisessä elämässä. Silloin kun kokoomus vielä vallassa oli, niin riittäisikö pokka Suomella, jos jostain syystä Vladimir Putin landaisi tänne Suomeen, niin kävisitkö itse lyömässä käsiraudat jätkälle ranteisiin ja taluttaisit hänet Haagiin kansainvälisen rikostuomioistuimen tuomittavaksi? Tämä oli vain tämmöinen pieni johdanto tähän, vastaa toki samaan teemaan kuin kaikki muutkin, eli Venäjän uhka. Joo, ajoin silloin vähän tiukempaa kriminaalipolitiikkaa Suomeen, mutta tuossa asiassa jätän kommentoimatta nyt ehkä ton kysymyksen, mutta se oli hyvä kysymys. En usko, että tämä kansainvälisen rikosoikeustuomioistuimen pidätysmääräys dramaattisesti nyt jo mitenkään muuttaa Vladimir Putinin elämää. Se voi hankaloittaa joitain asioita, mutta se iso realiteetti siitä, että jotenkin lakikirja kädessä voidaan suurvaltoja estää, niin se kannattaa pyyhkiä ajatuksista aika kauas. Siis aikanaan jo Paasikivi sanoi Erkolle ennen talvisotaa, että Moskova ei ole raastuva oikeus. Moskova ei ole raastuvan oikeus ja lakikirja kädessä ei pysäytetä idän suunnitelmia, kuten Venäjä on osoittanut, samoin ehkä muut autoritääriset maat, että kansainvälinen oikeus on korkeintaan hidaste tai sille voidaan keksiä joku selitys. Sen takia Suomen ulkopolitiikan pilareista on nyt poistunut tämä kansainvälisen oikeuden ajatus aika pitkälle suhteessa Venäjään. Ja samoin tietysti Venäjä-suhde, joka meillä pitkään perustui siihen, että me jotenkin pystytään tämän Moskovan lämpötilaa hallitsemaan tällä meidän kahdenvälisellä erityissuhteella. Ja nythän emme voi enää luottaa siihen, että joku kahdenvälinen erityissuhde aina Paasikiven Kekkosen ajoista lähtien on rakennettu, vaan me joudutaan sotilaallisesti liittoutumaan, vahva oma puolustus ja vielä sen lisäksi tämä kokonaisturvallisuuden ajatus, eli kytkemään meidän yhteiskunta niin turvalliseksi, että tätä ei pysty myöskään horjuttamaan. Kriittisen infran osalta energiariippuvuudet, ruokaomavaraisuus, kaikki muut, venäläiset maakaupat. Tämä irtikytkentä, tässä on vielä paljon tehtävää ensi vaalikaudella, mutta NATO-jäsenyys ja oma puolustus on jo sen tehnyt. Ja nyt Venäjän suhteen korvaa yhä vahvempi länsisuhde, USA-suhde, Iso-Britannia-suhde ja NATO-maiden kanssa yhteistyö. Toimitaan jatkossa yhä enemmän näiden läntisten instituutioiden jäsenenä, joukkueen jäsenenä EUn kautta ja Naton kautta. Jussi Halla-aho, tuliko itsellesi yllätyksenä, että Venäjä ei todellakaan ole esimerkiksi hybridirintamalla tehnyt mitään muuta kuin kovia puheita on tietenkin ollut, mutta ei mitään vaikuttavaa. Ja toinen kysymys Jussi Halla-aho sinulle, että nyt on vannottu, että liekö koskaan enää palautuu Venäjään normaalit suhteet, mutta onko näin? Ehkä ne palautuukin. No se osa Venäjän informaation vaikuttamisesta, jonka me voimme nähdä, on hyvin primitiivistä, rujoa, helposti tunnistettavaa. Mielestäni yksi ongelma on se, että kuluneen 10 vuoden aikana Putinista ja venäläisestä informaation vaikuttamisesta on tullut tavallaan pelikortti eurooppalaiseen sisäpolitiikkaan. Tarkoitan tällä sitä, että kaikki mielipiteet, jotka eivät satu puhujaa itseään miellyttämään, kuitataan venäläiseksi hybridivaikuttamiseksi tai haukutaan poliittisia vastustajia Putinin agenteiksi, oli siihen aihetta tai ei. Mä uskon kaiken näkemäni perusteella, että Venäjän kykyä
toteuttaa minkäänlaista tehokasta mielipidevaikuttamista on aika olematon. On tietysti ollut Venäjän oma etu, että tästä kykyä on suuresti yliarvioitu, aivan kuten on ollut Venäjän etu se, että Venäjän sotilaallista kykyä on yliarvioitu. Se kaikkien vaarallisin vaikutuskanava, joka Venäjällä on ollut kuluneiden 23 vuoden aikana, eli presidentti Putinin valtakauden aikana, on ollut se, että Venäjä on onnistunut ostamaan keskeisiä eurooppalaisia poliitikkoja oman fossiiliteollisuutensa myyntimiehiksi ja lobbareiksi Länsi-Euroopassa. Tässä ei ole kyse pelkästään moraalisesti tuomittavasta toiminnasta, vaan nämä Kremlin kaasulonkerot eurooppalaiseen päätöksentekoon ovat ensinnäkin vahvistaneet Venäjän taloutta, mahdollistaneet Putinin tyrannian nousun. Ja toiseksi ne ovat heikentäneet Eurooppaa. Ne ovat heikentäneet Euroopan kykyä reagoida tällaisissa tilanteissa. Tässä toimittaja kysyi hetki sitten, että kuka räjäytti Nord Stream 2-putken. En tiedä, mutta kuka sen tekikin, hän teki suuren strategisen palveluksen Euroopalle. Koska jos putki olisi edelleen toimintakunnossa, niin Saksassa pohdittaisiin vielä tänäkin päivänä, että miten tämä sota saataisiin loppumaan hinnalla millä hyvänsä mahdollisimman nopeasti ja miten voitaisiin palata normaaliin kaasukaupankäyntiin Putinin hallinnon kanssa. Nyt kun tämä kiusaus on saatu pois pöydältä, niin Euroopalla on vapaammat kädet tehdä se, mikä on oikein ja mikä on pitkällä tähtäyksellä myös meidän omien etujemme mukaista. Nyt kun en enää 50 vuotta täyttäneenä muista mitään, niin pyydän vetäjää toistamaan sen jälkimmäisen kysymyksen. Jälkimmäisen kysymyksen. Minä itsekin hämmennyn, kun jäin kuuntelemaan. Palaan vielä tuohon, että kiität siis omalla tavallaan, kuka sen tekikään, niin se teki suuren palveluksen Euroopalle ja globaalisestikin, että paukautti sen Nord Stream niin kuin päreiksi tuonne merenpohjaan. Joo, niin, tästä päästään, nyt muistin sen jälkimmäisen kysymyksen, miten... Palautuuko suhteet, se oli se toinen, horiskohan tässä olen itsekin, niin palautuuko Venäjän suhde joskus normaaliksi? No tästäkin olen yrittänyt muistuttaa välillä niitä, jotka nyt näkevät, että Suomi jotenkin siirtyy kummallisella tavalla pois Venäjän naapurista ja kiinteämmäksi osaksi länttä. Venäjä on jonkinlaisena valtiollisena entiteettinä ollut Suomen naapurissa ainakin viimeiset 1300 vuotta, eikä se tule suurella todennäköisyydellä mihinkään sitä katoamaan, ja jollakin tavalla suhteet on rakennettava ja niitä on ylläpidettävä Venäjän kanssa pelkästään meidän oman turvallisuutemme ja hyvinvointimmekin takia. Mutta minkälaiset ne suhteet tulevat olemaan? Venäjä on alkeellinen raaka-ainetalous. Se pystyy viemään fossiilisia polttoaineita. Sen teollisuus on erittäin heikosti kehittynyttä. Minkälaista kauppaa me voimme tulevaisuudessa käydä Venäjän kanssa? Minulla ei ole kristallipalloa. Minun on hyvin vaikea nähdä, että mitä se yhteistyö voisi käytännössä olla. Sehän on selvää, että tämän tilanteen vauhdittamana länsimaailma vapautuu ylipäätään fossiilisista polttoaineista nopeammin kuin kukaan osasi odottaa. Ja ennen kaikkea me vapaudumme venäläisistä fossiilisista polttoaineista. Ja jos meillä ei ole mahdollisuutta eikä tarvettakaan enää palata siihen vanhaan kaupankäyntimalliin, jossa me viemme venäläisille valmiita tuotteita ja tuomme sieltä kaasua tai maametalleja tai muuta, niin mitä me sitten teemme? Erittäin hyvä kysymys. Se kaupallinen suhde, joka meille rakentuu sodan jälkeen Venäjän kanssa, sen pitää olla sellainen, että meillä on varaa katkaista se koska tahansa, jos olosuhteet sitä edellyttävät. Ja toivon, että itse asiassa pääsemme tätä aasinsiltaa pitkin tässä keskustelussa hiukan sivuamaan myös Kiinaa, Kiina-riskejä ja meidän strategisia riippuvuuksiamme Kiinaan, ja että mitä tästä kriisistä voitaisiin oppia, jotta me emme toista Venäjän kanssa tehtyjä virheitä Kiinan kanssa. Niin, ja Kiinan presidentti Xi on nyt Moskovassa 3 päivän vierailulla. Me pysytään vielä kuitenkin tuossa Venäjässä, ja nyt jos Ruotsi, se on tietenkin toinen
keskusteluaihetta, onko se Vilnan huippukokouksessa heinäkuussa niin ikään tällä Suomen jäsenyystiellä, joka nyt näyttää Suomen osalta hyvältä. Mennään siihen lopussa, mutta puhutaan vielä tämmöistä yhdestä Venäjään keskeisesti liittyvästä kysymyksestä, eli Itämerestä tulee joka tapauksessa Naton sisämeri, ja mennään tuonne Maarianhaminaan Ahvenanmaalle. Siellä on Venäjän konsulaatti, joka on semmoinen kummaliaisuus jo Krimin sodan ajalta demilitarisoitu Ahvenanmaa ja nämä rauhansopimukset, joita siellä valvoo Venäjän konsulaatti. Keskellä Naton sisämerta kohta. Otetaan vaikka Antti Häkkänen ensimmäisenä, niin pitäisikö se saattaa kerta kaikkiaan eräällä tavalla niin kuin diplomaattisen haudan lepoon koko konsulaattia, lähettää sieltä venäläiset pois valvomasta yhtään mitään Ahvenanmaalta? Joo, siinä on tietysti 100 vuoden takaiset sopimusjärjestelyt ja sitten 70 vuoden takaiset lisäsopimusjärjestelyt taustalla. En näe sille hirveästi perusteita, mutta sitten on toinen kysymys, kannattaako sitä nyt tässä hässäkän yhteydessä ryhtyä myöhemmin purkamaan. Mä luulen, että se on lähivuosien asialistalla joka tapauksessa tämän asian perusteellisesti. Mä otan vaan nopeasti kiinni, että ennustat, että Venäjän konsulaatti poistuu lähivuosina? Ennustan, että tämä asia on lähivuosina. Täytyy huolella harkita, että onko sille enää järkeviä perusteita ylipäätään. Puretaanko samalla tuo Ahvenanmaan demilitarisointi? Se on merkittävä kysymys myös, mutta siis Suomi on varautunut puolustamaan Ahvenanmaata ja meidän valvonta ja tiedustelu pelaa siellä erittäin hyvin, että ne kaikki alueet on täydessä kontrollissa riippumatta siitä, että siellä on vähän erilainen järjestely siellä saarilla tähän demilitarisaatioon liittyen. Mitä tulee tähän Itämereen, niin vaikka sinänsä voidaan käyttää termiä, että Itämerestä tulee Naton sisämeri, mutta se ei ehkä ihan täysin sillä lailla pidä paikkaa. Sitten pitää muistaa, että siinä on kuitenkin vapaa merenkulkuoikeus Venäjän sotalaivoilla, vapaa ilmatilan liikenneoikeus, voiman näyttämiseen ja muuta. Tanskan salmet ovat avoinna, eli tavallaan se nykytila ei tosiasiassa mitenkään dramaattisesti ehkä muuta kuin turvallisuus yleisellä tasolla varmasti vahvistuu. Siellä on Kaliningradin Venäjän toiminnat ja satamat, niin kuin turvallisuus vahvistuu, mutta Naton tai Itämeren laivaliikenne esimerkiksi Venäjän sotilasaluksille on edelleen siis niin kuin vapaata. Ota huomioon, että Ruotsihan ilmoitti aseistavansa Gotlannin, anteeksi ironiani, hampaisiin saakka. Joka tapauksessa turvallisuustilanne muuttuu ja Itämeri on keskeinen alue. Et Suomelle tietysti meidän 1300 kilometriä maarajaa on ydinkysymys. Pohjoinen ulottuvuus on myös nyt uusi, joka tulee arktisen alueen turvallisuuden osalta. Ja sitten tämä Itämeren turvallisuus nyt joudutaan miettimään uudestaan, että mitä näille saarille tehdään, mikä on Suomen ja Ruotsin panos jatkossa tähän puolustukseen. Me käydään tämä Ahvenanmaa-keissi nyt läpi kaikkien osalta. Antti Kaikkonen, poistaisitko Venäjän konsulaatin Ahvenanmaalta? No, mä joudun tässä asemassani kyllä pitäytymään niissä kannoissa, mitkä on valtiojohdon kantoja. Ja nämä kansainväliset sopimukset on ulkoministeriön alla ja ulkoministeri Haaviston alla, ja hän on todennut, että tällä hetkellä tässä ei ole työtä käynnissä tämän asian suhteen. Varmaan keskusteluaiheesta kyllä jatkuu. Se, mikä liippaa taas meikäläisen vastuuta, on se, että Ahvenanmaita puolustetaan, jos tarvitaan. Eli nämä kansainväliset sopimukset Ahvenanmaahan liittyen, ne oikeuttaa Suomen puolustamaan Ahvenanmaata tarvittaessa. Ja itse asiassa ne velvoittaa meidät puolustamaan Ahvenanmaata. Ja näin me myöskin totta vie tehdään, jos semmoinen tilanne joskus tulisi. Kari, konsulaatti pois vai ei? Olen sanonut kanssa jo pidemmän aikaa sitten, että tämä konsulaattikysymys varmaan nousee keskustelupöytään siinä vaiheessa, kun meillä NATO-jäsenyys on varmistettu. Mutta en lähde etukäteen ottaa kantaa siihen, mihinkä tuolloin sitten tullaan päätymään. Konsulaatin rooli on ollut vuosien aikaa ilmeisen vaatimaton ja siitä on käyty laajaakin julkista keskustelua. Mikä se rooli tulevaisuudessa on, sitä en tässä meidän jäsenhakemusvaiheessa halua sen tarkemmin alkaa arvioimaan, mikä se rooli tulevaisuudessa on. Meille Suomellehan on tärkeä pienenä maana perinteisestikin ollut se, että me olemme luotettava sopimusosapuoli ja me pyrimme saamaan
eri toimijat yhteiseen pöytään sopimaan, niin kuin tuossa todettiin näistä, Moskova ei ole käräjäoikeus, mutta yleisesti globaalissa maailmassa maiden väliset suhteet pohjautuvat kansainvälisiin sopimuksiin, ja sitä kautta tällaisista sopimisista ja sopimuksista irtisanoutuminen on aina prosessi, joka pitää sitten tarvittaessa hyvinkin tarkkaan arvioida. Mutta haluan sanoa tuosta Itämerestä myös sen, että me ollaan nähty jo useiden vuosien aikana erilaisia, voiko sanoa läheltä piti tapauksia Itämerenkin alueella, jossa jännitteisessä ympäristössä eri maiden, tässä tapauksessa Venäjä ja vaikkapa Yhdysvaltain lentokoneet tai laivat on tämmöisiä läheltä piti tapauksia, ohitellaan ja näytetään voimaa. Se on juuri niin, että Itämerestä ei ole nyt tulossa myöskään tulevaisuudessa sen suuremmin enää mikään rauhanmeri, mutta ei myöskään Naton oma meri. Eli meille suomalaisille, vaikka täältä Helsingin niemeltä kun katsomme etelään, niin ilmaliikenne kulkee tuossa ihan silmän kantaman päässä, ja se kulkee tuolta Pietarista Kaliningradiin asti, ja lentoliikennettä voi seurata applikaatioilla, flight-radareilla ja vastaavilla ja nähdä millainen trafiikki tuossa meidän vierellä menee. Että on hyvin tärkeää myös jatkossa ylläpitää vakautta tällä Itämeren altaalla, ja NATO-jäsenyys meille tuo tähän tarvittavan lisän. Mutta Itämerestä oikeastaan vielä sen verran, että Ruotsin NATO-jäsenyyskin on äärimmäisen tärkeä meille. Tässä nostettiin muun muassa vaikkapa tämä Gotlanti-kysymys. Tässä edetäänkin tämmöinen pikakierros siitä, että nyt kun Sauli Niinistön Turkin vierailulla viime viikolla tulppa näytti poistuneen tämän Suomen jäsenyyden ja ratifiointien osalta, niin uskoko herra Joukko, että Ruotsi saa asiansa kuntoon ja on Naton jäsen tuohon heinäkuussa pidettävään Vilnan huippukokoukseen mennessä? Kuka nostaa käden ylös? Kuka ei usko siihen, pikemminkin näin päin, vaan uskoo, että tulee lisää mutkia matkaan? Halla-aho. Siitä lähtien, kun Suomen ja Ruotsin NATO-jäsenyysprosessi alkoi viime keväänä, kaikenlaiset asiantuntijat ja päätöksentekijät ovat kysyttäessä ja tivattaessa esittäneet monenlaisia ennustuksia siitä, että miten mikäkin yksityiskohta etenee. No on selvää, että jos ennustaa kaikkia vaihtoehtoja, niin joku niistä varmasti osuu oikeaan, mutta näkisin, että tällaisilla ennusteilla ei ole minkäänlaista informaatioarvoa kuulijoille, koska ne eivät perustu mihinkään muihin kuin arvauksiin. Me emme todellisuudessa tiedä, mitkä kaikki tekijät vaikuttavat Turkin haluttomuuteen ratifioida Ruotsin jäsenyyttä. Onko kyseessä pelkästään Turkin tyytymättömyys Ruotsin sormea heristävään maailmanparannuspolitiikkaan tai tapaan, jolla Ruotsi Turkin näkökulmasta hyysää omaa PKK-väkeään ja kurdivähemmistöään, vai onko kyseessä jokin suurempi monenvälinen strateginen peli, johon Ruotsi on huonoa onneaan joutunut nappulaksi. Ja kun me emme tiedä, mistä kenkä puristaa, niin on todella vaikea arvioida sitä, että milloin tämä ongelma Ruotsin välillä ratkeaa. Se voi ratketa ensi viikolla, se voi ratketa ensi vuonna. No tiedätkö Antti Häkkänen, mistä kenkä puristaa? Ja uskotko tuohon, että Ruotsi tulee heinäkuuhun mennessä? Käydään tämä. Kuten todettu yleisesti on, että Suomen NATO-jäsenyys on tynkä ilman Ruotsia. Jos katsoo Turkin ulkosuhteiden historiaa viime vuosikymmenten ajalta ja varsinkin Erdoganin vaikutusvallan ajalta, niin toki siellä on ollut useita vähän kimuranttejakin neuvotteluprosesseja suhteessa USAhan tai NATO-maihin. Näitä nyt enempää tässä luettelematta, mutta niitä on ollut muutaman vuoden välein. Ja niissä kaikissa tietysti vähän yhteistä on se, että ne intressit, joita siellä edistetään tai ollaan edistämättä, niin ne enemmän tai vähemmän on Erdoganin ja Turkin kansallisessa pohdinnassa, joita ei välttämättä edes avata kaikkia tosiasiallisesti muille. Sen takia olen samaa mieltä Jussi Halla-ahon kanssa, että tavallaan se sellainen viikoittainen veikkailu, jota Suomessakin on harrastettu vuoden verran, varmasti poliitikkojen ja toimittajien johdosta ja tutkijoiden johdosta, että nyt viikon päästä tapahtuu, valkoista savua nousee ilmaan, niin mä luulen, että nyt
se, että presidentti Niinistön johdolla tämä asia on saatu painettua tähän tilanteeseen, että tämä meille tärkein, eli Suomen NATO-jäsenyys on selvästi etenemässä, se on tärkein. Ja me voimme esittää totta kai oman tahtotilamme, että teemme kaikkemme ja toivomme, että Ruotsi tulee Vilnan kokoukseen mennessä. Turkissa on vaalit, monenväliset kansainväliset yhteydet USA:n ja Naton välillä on Turki, mitä he haluaa tässä asiassa kytkeä toisiinsa tai olla kytkemättä, niin se on viime kädessä presidentti Erdoganista kiinni. Mutta meille olisi edullista, että Ruotsi tulisi nyt tässä aikaisessa vaiheessa NATOon mukaan, jotta nämä puolustussuunnittelun valmistelut ja muut etenisi järkevästi, eikä niihin tulisi tällaista eri ladun makua. Antti Kaikkonen, Ruotsissahan ei närkästytty Suomelle, mutta niin kuin yleisesti kyllä närkästyttiin, että Suomi menee ja Ruotsi jää. Ja siellä on koettu sillä tavalla, että tämä on myös Ruotsille turvallisuuspoliittinen uhka, mutta jos Ruotsi ei pääse, vastaa toki, että pääseekö, mutta jos ei pääse, niin minkälainen riesa se on Suomelle, jos Ruotsi jää pitkäksi aikaa ulkopuolelle? Oli itse asiassa eilen vähän pidempi palaveri Ruotsin puolustusministeri Paul Jonssonin kanssa ja käytiin tätäkin tilannetta tietysti aika lailla läpi. Joo, ei he meille varmaankaan ole närkästyneitä, koska tämä ei meistä ollut kiinni. Me tehtiin kyllä kaikki, mitä me voidaan tässä asiassa tehdä. Mieluummin oltaisiin menty Ruotsin kanssa yhtä aikaa. Mutta jos tästä NATO-ovesta ei nyt kerta kaikkiaan vierekkäin mahdu, niin mennään sitten peräkkäin. Ja tehdään työtä sen eteen, että Ruotsi mahdollisimman pian mukaan saadaan. Suomen jäsenyys tosiaan voi edetä jo parhaassa tapauksessa lähiviikkojen aikana maaliin saakka. Sanoit meille meidän haastattelussa perjantaina, että huhtikuun aikana jo. Meillä ei vappuun mennessä olla jäseniä. Oletko samaa mieltä vielä? Olen samaa mieltä vielä, ellei jotakin aivan erikoista viime hetken yllätystä tässä tulee, niin mielestäni se on aivan realistinen arvio tänä päivänä, että huhtikuussa tämä jäsenyys voitaisiin maaliin saada. Mutta katsotaan nyt sinne saakka, että saadaan kaikki nuijat pöytään, mitä tässä tarvitaan. Kun mä uskon, että Ruotsi saadaan Naton heinäkuussa pidettävään Vilnan huippukokouksen mennessä jäseneksi, mutta ei tämä tietenkään pelkän uskon asia ole, vaan vaatii sitten tarvittavat Sanoppa päätökset. nyt tässä, että kun se ei ole uskoasia ja sanot kuitenkin, että saadaan, niin mihin sinä tämän uskosi siis perustat? No, perustan sen siihen, että Natolla on todella iso intressi saada tämä asia maaliin saakka ennen tätä isoa huippukokousta. Eli painetta sisällä, Naton sisäinen paine kasvaa niin? Sitä varmasti on hyvin paljon ja totta kai Ruotsillakin on halu saada tämä asia ratkaistua ja ennen muuta tästä, että en usko, että Nato haluaa jättää tätä asiaa roikkumaan Vilnan kokouksen jälkeen, koska sitten syntyy kysymys, että kuinka pitkäksi aikaa se jää roikkumaan. Eli tässä on tämmöinen momentum hoitaa tämä nyt maaliin. No sitten tämä Suomen ja Ruotsin kysymys, niin todella kun karttaa katsoo, niin ymmärtää, että minkä takia Ruotsi olisi tärkeää meille saada mukaan. Että ihan meidän tiiviin yhteistyön, huollon, logistiikan kannalta, niin Ruotsi on tärkeää saada mukaan, mutta kyllä me joka tapauksessa voidaan jatkaa meidän normaalia puolustusyhteistyötä Ruotsin kanssa kaikissa olosuhteissa. Eikä tässä, jos tämä kuukausia viivästyy, niin en mä näe, että se olisi mikään iso ongelma. Mutta jos tämä jäsenyys Ruotsilla jäisi vuosia pöydälle, niin... Tällainen Makedonia-keissi, jos tulee. No sitten olisi... Makedonian jäsenyyttä neuvoteltiin 10 vuotta. Kyllä, se on ihan totta, että itse asiassa yleensä tai itse asiassa aina nämä Naton laajentumiset on kestänyt paljon pidempään kuin tämä meidän prosessi nyt näyttää kestävän. Että tässä ollaan menossa Naton jäseneksi ihan ennätystahtia itse asiassa. Joo. Mika Kari, mikä riesa Suomelle on, jos Ruotsi ei tule mukaan ja uskotko, että Ruotsi tulee? Voit myös jatkaa siitä, että kun Naton yhtenäisyyteen jo mentiin, niin tässähän herää kysymys, että kun tämä jäseneksi liittyminenkin, vaikka on avoimien ja omien politiikka ollut näin riesan takana, niin voidaanko me luottaa Naton yhtenäisyyteen ja tähän 5. artiklan turvatakuisiinkaan? No se on tietenkin koko Naton kova teräsbetonipohja, 5. artikla ja yhteinen puolustus, ja siihen on voitava luottaa myös jatkossa. Me ollaan tehty Ruotsin kanssa puolustusyhteistyötä vuosikymmeniä ja yhä syvenevämpää puolustusyhteistyötä jo toistakymmentä vuotta. Ja jossain vaiheessa on jo ilmoille heitettykin, että olisiko ollut hyvä tehdä jo valtiosopimus Ruotsin kanssa, ikään kuin lyödä hynttyyt yhteen tästä puolustuksesta. Niin syvää, niin kaiken kattavaa ja laajaa puolustusyhteistyö Ruotsin kanssa on ollut. Ja niin kuin Antti tuossa vierellä sanoi, siitä tulee meille pieni riasa, mutta ainakin vaikeuttaa puolustusyhteistyön tekemistä
kun toinen meistä on Natossa ja toinen ei. Puolustussuunnittelulle se luo haasteita, mutta on erityisen tärkeää ja alleviivattavaa myös sanoa, että meidän NATO-hakemuksemme niin Ruotsissa kuin Suomessakin on myös tehty meidän kansallisen turvallisuudemme tarpeista. Ja nyt yhteisymmärryksessä etenemme jonossa Naton ovea kohti ja on hyvä, että tämä Suomen osalta nyt liikkuu. Ja meille tärkeää ja tarpeellista on saada myös Ruotsi aikanaan mukaan. Mutta hän uskoo vielä, kun tunnetaan olemaan uskossa kaikki näihin NATO-asioihin, niin kyllähän tässä on niin monta mutkaa matkassa ollut. Mä itse olen yksi Suomen 4 NATO-parlamentaarikosta, Suomen edustajista Naton parlamentaarisessa yleiskokouksessa. Ja vuodesta 2019 olen asti nähnyt myös sitä Naton sisällä käytävää keskustelua. Sinne on mahtunut Turkki- ja kurdikysymystä ja asioita, jotka NATOa myös sisältä jakaa tai jossa Natossa ei täyttä yksimielisyyttä asioiden osalta vallitse. Ja sekin on hyvä tiedostaa ja tunnistaa, että Naton sisälläkin voi olla erityyppisiä intressejä, mutta mä en jaksa uskoa, että Naton 5. artiklan yhteisen puolustuksen ja ydinpelotteen osalta millään NATO-maalla olisi sellaisia intressejä, että näihin ei tosiasiassa sitouduttaisi. Jussi Halla-aho havahtui tähän Naton 5. artiklan uskottavuuteen tässä. Pyysi puheenvuoron, varmaan sitä tarkoitit, että haluat lausua jotakin tästä asiasta. Kaikki olemme varmasti yksimielisiä siitä, että on Suomen, Ruotsin ja Naton etu, että sekä Suomi että Ruotsi ovat Natossa ja että Suomen ja Ruotsin jäsenyys, tai sanotaan niiden toteutumisen väliin jäävä aika olisi mahdollisimman lyhyt. Mutta samaan aikaan haluan todeta, että monet niistä huolista, joita on esitetty tämän Ruotsin prosessin viivästymisen johdosta, ovat hiukan liioiteltuja. Ja niissä on, jos on ruotsalaisia kommentteja lukenut viime päiviltä, niin niissä on ehkä aavistuksenomainen kiukuttelun sävy Suomen suuntaan, kun todetaan esimerkiksi, että Suomen ja Ruotsin tähänastinen puolustusyhteistyö muuttuisi vaikeammaksi, jos Suomi olisi Natossa ja Ruotsi ei. Tähän asti kuitenkin Ruotsi on sekä kahdenvälisesti että kolmenvälisesti pystynyt tekemään erittäin kiinteää yhteistyötä paitsi Naton myös Britannian ja Yhdysvaltain kanssa siitä huolimatta, että nämä maat kuuluvat NATOon, mutta Ruotsi ei. Ja minun on hyvin vaikea nähdä, että millä tavoin yhteinen puolustussuunnittelu esimerkiksi tai yhteistyö millä tahansa puolustukseen liittyvällä sektorilla muuttuisi Ruotsin kanssa vaikeammaksi, ellei sitten sitä haluta tehdä esimerkiksi poliittisen protestoinnin vuoksi vaikeammaksi. Ruotsin edellinen demaripääministeri Magdalena Andersson puhui tähän suuntaan muun muassa. Joo. Että tätä Ruotsin sisäistä keskustelua, panitko Antti Kaikkonen merkille tämän? Jos saan ihan sekunnin jatkaa siitä 5. artiklasta, josta kysyit. Niin. Vaikka on aivan totta, että Ruotsin pysyminen pidemmän aikaa Naton ulkopuolella tietysti pakottaisi sitten suunnittelemaan Suomenkin puolustusta hiukan toisella tavalla, niin kyllähän NATO-jäsenyyden suurin lisäarvo on sen ennaltaehkäisevä vaikutus. Ei se ole sattumaa, että Venäjä käy sotaa Georgiassa tai Ukrainassa, mutta vihreitä miehiä ei ole näkynyt Virossa, Latviassa ja Liettuassa, vaikka Venäjällä varmasti on motiiveja ja haluja toimia sillä suunnalla. Ja se, mikä suojelee Baltian maita, on tietenkin NATO-jäsenyys ja Venäjän usko siihen, että 5. artikla ei ole pelkkää paperia, vaan että Baltian maita puolustettaisiin keinolla millä hyvänsä huolimatta niistä logistisista ja maantieteellisistä vaikeuksista, joita Baltian puolustamiseen liittyy. Joo, tämä on niin laaja kysymys, laaja kaiken kaikkiaan, mutta menee vielä siksi puolustusministeri Häkkänen, Kaikkonen, anteeksi. Ei menty asioissa edelleen, niin kuin sanonta kuuluu. Käydään vaalit ensin. Antteja on tässä paneelissa niin, että silmät vilisee. Kaikkonen, puolustusministerit on kuitenkin tässä jo vuosikaudet pitäneet kaikkein kovinta yhteyttä Ruotsin kanssa. Tiiviintä, mitä kukaan muu. Näetkö sä, että tähän tulee nyt särörakkauteen, jos tämä homma ei etene, että Ruotsin puolustusvalmius suhteessa Suomeen, että siihen tulee kuprua?
No en lähde tämmöistä nyt ennakoimaan. Tehdään työtä, että saadaan Ruotsikin mukaan. Ja tosiaan voi vaan kertoa sen, että eilen kävin perusteellisen keskustelun Ruotsin kollega Paul Jonssonin kanssa ja meillä oli aivan selvä yhteisymmärrys siitä, että jatkamme aivan normaalisti meidän puolustusyhteistyötä, sitä kehitetään, syvennetään, viedään eteenpäin. Ei siitä ollut mitään epäilystä. Joo, mennään loppua kohti. Meillä on reilu 5 minuuttia aikaa. Niin ja vielä sen lisään, että Ruotsillekin itse asiassa on hyvä, että edes Suomi saadaan nyt sisään. Se parantaa myös Ruotsin turvallisuutta. Nykyinen pääministeri onkin näin sanonut. Se on juuri näin. Muun muassa hän. Kyllä. Mennään tähän, Ruotsi tähänkin liittyy, ja kun tässä nyt on vaalitkin tulossa, ja sitten mennään tähän infraan, sehän puhuttaa, meillä on täällä kansanedustajia kaikki tässä, mutta tänä päivänä tulee, jotka puolustavat milloin itärataa ja milloin tunnin rataa ja milloin Turkuun pitää päästä puoli minuuttia nopeammin, mutta minun kysymykseni menee nyt Jäämeren rataan. Eli olisiko nämä suomalaiset ratahankkeet, jotka on nyt suunnitteluvaiheilla, joista todennäköisesti aika harva toteutuu, niin unohtaa ja ruveta kannattamaan strategisista syistä nyt, kun olemme menossa NATOon tuota pikaa, Jäämeren rataa. Esimerkiksi Samu Paukkonen, UPin apulaisjohtaja, oli Helsingin Sanomissa kirjoitti, että tämä olisi Suomen etu. NATO-maiden joukkoja ja kalustoa saataisiin raiteita pitkin Suomeen nopeasti ja paljon. Se olisi huoltovarmuuskysymys myös, jos esimerkiksi nuo Tanskan sillat menee joskus kiinni, niin me ollaan umpiperällä ilman sitä, niin siellä näkee, että Mika Kari meinaa jo penkistä nousta kannattaessaan Jäämeren rataa, niin ole hyvä, aloita sinä. Kiitos, joo, vielä penkissä pysyn, mutta niin Jäämeren rata kuin myös ratayhteydet Ruotsin suuntaan. Meillä on siellä vähän eri levyisiä kiskovälit, mutta kun katsoo pohjoista Suomea ja Lappia, niin Jäämerta sinne pohjoisen suuntaan kuin vaikkapa sitten Kiirunan suuntaan ja Narvikin suuntaan. Meillä geopolitiikka menee uusiksi. Meillä vähän kartathan ei mene, niin kuin Jussi tuossa aikaisemmin totesi. Meillä on tuo sama Venäjä tuossa naapurissa, haluttiin tai ei, mutta geopolitiikka menee ja sitä kautta olisin kyllä itse enemmän kuin valmis laittamaan rukseja nykyisiä rautatiehankkeisiin ja katsomaan tätä kokonaisuutta nyt muuttuneen kartan mukaan. Tämä oli selkeä puheenvuoro, eli raksit näille itäradalle, Turun ja Tampereen ratojen nopeuttamiselle, ja jos jonnekin rahaa raideliikenteeseen pannaan, niin strategisista syistä. Joo, ja ihan ensimmäiseksi laittaisin isomman ruksin tuolle itäradalle. Että. No niin, mä arvaan tietenkin, tultiin vähän vaalipiirikohtaisiin kysymyksiin, mutta strategisesti kuitenkin. Se on strategia samalla. No niin, entäpä Kaikkonen? Kyllä nämä huoltovarmuusasiat kannattaa pohtia ja on nyt toki pohdittukin ja paljon tehty. Että kyllä tämmöisenä tuulisempana aikana esimerkiksi se, että meillä on riittävästi kotimaista energiaa ja kotimaista ruokaa, niin pidän niitä aika arvokkaina asioina. Mutta myös sitten huoltokysymykset ja kyllä tämä Jäämeren ratamies niin on ihan semmoinen, että se kannattaa. Eli tulee niin kuin peukkua? No kyllä mä niin kuin suhtaudun siihen huoltovarmuusnäkövinkkelistä ihan myönteisesti ja puolustuksen suhteen pohjoisen merkitys, arktisen merkitys on koko ajan ollut kasvamaan päin, että tämäkin vielä puoltaa sitä. Ja kyllä itsekin vähän miettisin sitten sinne pohjoiseen myöskään se uuden ratalinjan vetäminen per kilometri ei ole ihan niin kallista kuin täällä meillä etelässä, että kyllä myös keskustan piirissä pohditaan, että kun jotakin säästöjä toisaalta joudutaan etsimään, niin onko nämä miljardiluokan uudet isot ratainvestoinnit, onko ne kaikki nyt niin välttämättömiä? Maksaa miljardeja, ajansäästö on minuutteja. Joo, kyllä. No entäs Kaikkonen, Päiväinen Häkkänen, miten nämä menee? Kaikki nämä antit menee sekaisin. Moneskohan kerta tämä oli ja montako kertaa vielä jatkossa menee? Kyllä me kestetään vielä pari kertaa, mutta ei enää monta. Joo, ei. Sitten vedetään. Sitten tulee raja vastaan, Timo. Joo, nyt tämän tietysti uuden turvallisuuspoliittisen tilanteen takia niin Suomi joutuu vähän vaikeammassa maastossa niin kuin rakentamaan taloudellista menestystä ja rakentamaan myös sitä turvallisuuspoliittista uutta asemaa. Ja siinä ei pelkästään kova puolustus- ja turvallisuusviranomaiset ole keskiössä, vaan käytännössä yhteiskuntaa vaikuttaa aika laaja-alaisestikin. Ja sen jälkeen tämä liikennejärjestelmän kehittäminen vuosikymmenten aikana. En näytä nyt peukkua, koska saattaa olla, että tässä joutuu vielä puolen vuoden päästä vastuuseen tästä. Onko tämä vaalipiirikysymys vai strateginen kysymys? Ei, kokoomus kannattaa näiden keskeisten raideyhteyksien kehittämistä Suomessa länteen, pohjoiseen ja itään. Se on vuosikymmenten hanke, jotta Suomi on nopeammin saavutettavissa, mutta se on tosiasia, että pohjoisen
manneryhteys käytännössä mantereelle ja yhteydet myös sitten Norjan satamiin tulee olemaan meidän kauppareittien, talouskasvun ja myös turvallisuuspolitiikan kannalta erittäin tärkeitä. Miten se toteutetaan, niin minä en nyt Timo Haapalan itärataa unohtamatta niin peukkua tälle, mutta Jussi Halla-aho, miten ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtaja paukut strategisesti Jäämeren rataa? No, ratahankkeet ovat aluepolitiikan syvässä ytimessä, niistähän keskustellaan aina ja niistä löytyy monenlaisia mielipiteitä kaikkien puolueiden sisältäkin. Oma näkemykseni on se, että nämä tunnin junahankkeet pitäisi haudata riippumatta turvallisuuspolitiikasta. Tampereelle ja Turkuun pääsee aivan riittävän nopeasti jo tällä hetkellä ja ne käytettävissä olevat infravarat pitäisi käyttää siihen, että koko Suomessa liikkumisyhteydet toimivat. Mitä Jäämeren rataan tulee, niin varmasti se keskustelu on nyt saanut uutta sävyä näistä, ei pelkästään NATO-jäsenyydestä, vaan siitä uudelleenarvioinnista, jonka me olemme joutuneet tekemään omasta turvallisuusympäristöstämme ja sen riskeistä. Että kyllä minä siihen lähtökohtaisesti positiivisesti suhtaudun. Joo, kun otetaan nämä vaalipiirikohtaiset rajaukset pois, niin täällä tuli Jäämeren radalle kova kannatus, ja se on näissä vaalitenteissä ymmärrettävää, että kaikkia paikallisia ratahankkeita ei lähdetä tässä julkisesti torppaamaan, kun vaaleihin on 1,5 viikkoa aikaa, että sen ehtii sitten tehdä vaikka sitten vaalikauden aikana myöhemmin. Niin ja nykyäänhän sellaiset hankkeet, jotka ei ole aiemmin edennyt, niin tuppaa olla turvallisuuspoliittisia hankkeita. Kyllä, mutta paljon jäi vielä keskustelematta. Halla-aho puhui Kiinasta ja näin poispäin, ja yksi asia on tietenkin tämä poliittisen vallan käyttö, kun ollaan Natossa, pääministeri, presidentti, kaikki jää, mutta onpa tässä nyt vielä aikaa niistä keskustella, mutta kiitoksia hyvät herrat, kiitoksia tästä ja meidän ISN vaalimessut jatkuu nyt muilla teemoilla, mutta päästän teidät vaalikentille tältä osin. Kiitos. Kiitos.